No niin, olemme täällä ihanan yrttimudin kanssa metsässä. Näytäpäs vähän naamaas kameraan, jos näkyy. Tällaisen ihanuuden kanssa. Ja mä oon just saanut kitaran kylläkin edullisesti käytettynä. Ja ihana opetella vähän kitarasointuja. On tosi tärkeää saada kannustusta. Oli tosi ihanaa, kun mä sain ystävältä kannustusta ja hän näytti mulle kitarasointuja ja sain sellaista lempeää, kiireetöntä läsnäoloa. Niin jännästi, vaikka mä osasin hänen luo mennessä ainoastaan 4 kitarasointua ja nekin aika silleen heikonlaisesti, niin sitten kun mä lähdin hänen luotaan, niin mä osaan nyt suunnilleen 14. Eli 10 tuli lisää, kun sai kannustusta. Mulla ainakin silleen, että jos mä itse tuomitsen itseäni tai jos joku muu on mulle ilkeä tai opettaa ahdistavalla tyylillä, on sitten koulussa tai yksityiselämässä tai arjessa tai missä tahansa työpaikalla, niin mun kognitiot laskee ja oppimiskyky laskee ja tulee stressi ja ahdistus ja lamaannus ja itsekritiikki ja kaikki sellainen. Niin on tosi tärkeää itse kannustaa itseään, olla itselle lempeä ja sitten myös muita. Tule Vasi, nukkumaan aika. Noin, siinä on hyvä. Noin. Niin se on ihan hirmu tärkeää. Ja vaikka tälleen 29-vuotiaana aloitan soittamaan kitaraa, niin ei se haittaa. Voidaan pitää hauskaa. Jep. Mä en tiedä, syntyisikö tässä joku biisikin, mutta katsotaan. Ja tosiaan en ole paljon soittanut, eli olkaa armollisia, jos joidenkin muusikoiden tai muiden. Hei, nyt sä peität ruudun. Tuttu, täältä päin. Nukkuma-aika. Noin, siinä on hyvä. Niin, olkaa armollisia, että itselleni ja minulle ja kaikille muillekin. Mutta katsotaan, mitä tästä lähtisi syntymään. Tää on A-molli nimeltään. No en mä ala ehkä opettaa sointia, opetelkaa itse jos haluatte, mutta netistä löytyy kaikkea kivaa ja ystäviltä saa neuvoja ja tutuilta. Ja silmä. Tiedätkin sen. Sulla on tosi kaunis silmä. On maailman kaunein silmä. On maailman kaunein silmä.
kanssa saanut nuha. Itseni kanssa sovin nuha. Tässä on nyt mun nyt hyvä olla. Tässä saan nyt olla itseni ja maailman. Kanssa sovin nuha. Kanssa sovin nuha. Tässä olla sinä.